Ajattelin tässä aluksi nostaa esiin yhden asian, koska minulle on kerrottu, että tällaisista seminaariavauksista ihmiset muistaa korkeintaan yhden asian. Nuoret on sellainen asia, joka tietenkin näin kolmen pojan isänäkin kiinnostaa. Mulla on kaikki siinä 20 ikäisiä ja heidän pitäisi päästä myöskin sitten työelämästä ottamaan kiinni. Aloitimme viime vuonna tällaisen nuorisobarometrin ja kysyimme ammattiin valmistuneilta, mitä he ovat mieltä asioista. Ja olemme jatkaneet sitä niin, että tässä vielä ennen lomia niin saadaan ikään kuin barometrin toinen mittapiste, eli pikkasen kehitystä siltä osinkin selville, mitä ammattiin valmistumisen kohdalla ajatellaan. Ja olemme ajatelleet myöskin niin, että nuorena vitsa on väännettävä, eli käydään myöskin ammattioppilaitoksissa puhumassa työkyvystä ja muista tärkeistä asioista tämän asian tiimoilta. Tähän on vakava syy. Tässä on alkaneet työkyvyttömyyseläkkeet per ikäryhmä. Ja kuten huomaatte, niin tässä on kaksi ikäryhmää, jotka ovat kasvaneet. Yli 60-vuotiaat, no sen voi hieman ehkä selittää tällä taloudellisella tilanteella, mutta alle 35-vuotiaat. Tässä on joukko ihmisiä, jotka eivät näytä pääsevän työelämään edes kunnolla mukaan ennen kuin ura katkeaa. Työkyvyttömyyseläkkeistä tällä hetkellä 15% on alle 35-vuotiaita. Me olemme tutkineet tätä jonkin verran, ne 190 tapausta, jotka meille oli lähinnä. Ja itse asiassa näyttää hyvinkin siltä, että suurin osa näistä henkilöistä ei pääse kuin yhdelle keikalle, ja se vähän tyssähtää siihen, jos kärjistää vain vähän. Suurin osa eläkkeistä, jotka ovat lopullisia, joista näistä maksetaan, on joitakin hajaeuroja per kuukausi. Eli siinä ei todellakaan montaa viikkoa työelämää ole takana ennen kuin työkyvyttömyys iskee. Tämä on sellainen asia, joka on nyt pantu erikoisseurantaan, ja myöskin meidän nämä sanotaan yleishyödylliset rahat, joita ollaan käytetty tutkimukseen, niin käytetään vastaisuudessa yhä enemmän tällä saralla. Tässä tarvitaan oikeasti viisaita kypäriä. Tässä on syyt. Keltaisella on mielenterveyden ja käyttäytymisen häiriöt. Ja kuten näkyy, niin loogiselta ja surulliselta kuin se kuulostaa, niin tämä on se pääsyy alle 35-vuotiaissa. Muut syyt ovat tietysti rankkoja lääketieteellisiä syitä, mutta tämä, että jo sanotaan alle 35-vuotiaana mielenterveys- tai käyttäytymishäiriö johtaa siihen, että ei työelämään pääse edes mukaan, niin on varmasti sellainen asia, joka on sekä niin kuin suuremmassa kuvassa ongelma, mutta myöskin työturvallisuusmielessä enemmän määrin ongelma. Joihinkin näihin tietysti liittyy myöskin huumeet ja tämän tapaiset ilmiöt. Mutta tämä on, kuten sanoin, meillä nyt erityistutkimuksen kohteena ja palataan siihen varmasti lähivuosien aikana. Mutta on osa nuorista, jotka voi pahoin, joskin valtaosa voi erittäin hyvin, mutta osa voi pahoin eikä oikein ole pääsemässä yhteiskuntaan mukaan. Näillä kohtalaisen vakavilla sanoilla toivotan hyvää seminaaripäivän jatkoa. Vakavia puheenvuoroja tulee varmaan tämänkin jälkeen. Kiitos ja tervetuloa vielä kerran.